sulla kiertää, mulla tulee tähän. Ja sitten imuttamisessa se käsi nousee tänne. Pikkupentuahan syötetään koko ajan, mutta sitten se lähtee nousemaan. Seuraa. Se käsi on tavallaan kuppina, mistä annetaan sitten. Joo. Eikös pointti ole se, että koira syö siitä, eikä Yes! Pätevä! Eli tavallaan se käsi on se sen elämä Joo. tässä vaiheessa, mutta niin kuin sivullakin niin tavallaan sillä samalla tulee myös se toi ylös suuntautunut. Joo. Se oli ihan alakko, niin mä oon vettänyt viiden tuon. Joo. Ja edelleen. Nyt kun ei hihnaa käytetä, Joo. niin edelleen ota paljon niitä toistoja, tosi paljon niitä toistoja. Ja sekin, että sitten kun se on sivulla, niin tuossa Tiina voisi näyttää sitä, että siellä käy nyt itse vaan niin kuin kulmia siinä. Nyt tavallaan opetetaan koiralle myös sen takapuolen käyttö, Joo. koska ainakin joillakin riisineillä se on erittäin vaikea. Pätevä! sitten mites istuminen opetetaan? Eli se istuminen, sehän otat usein sen tähän, mutta ota se istuminen ihan niin kuin, että se ei ole tavallaan tässä, koska Joo. tänne tulo otetaan sitten tähän ja se pitää olla täsmällinen sitten se istuminen, tai se periaatteessa- istuminen tänne tulossa. Miten se opetetaan muuten pennulla? Näenkö se opetetaan vaan ruualla? Istu. Niin, kyllä. Istu. En minä tiedä miten se opetetaan. No se sulle on aika hyvin hallussa, mutta se paikkaa vaihtelee, Joo. että se ei todellakaan ole niin kuin aina siinä sun ees. Ota sitten luokse tulo, siis tämä, että mitenkä se otetaan tähän. Istu. Istu. Mutta joo, siis Tänne. sitä ei istuteta. Ethän se tolle ole sitä pentulaa tehnyt sille. Ai niin, siis pitääkö se tehdä? Niin, Pitääkö se tehdä? no Näin. Tänne. eli pyritään, että se on mahdollisimman tässä ja suorassa. Ja molemmissa joka kerta. käsissä ruoka. Tänne. Tänne. Eli tuossahan on pääasia nimenomaan, että se tulee suoraan ja se tulee tarpeeksi meille. Törmätä sen ei tarvitse, mutta se, että tulee tarpeeksi. Joo. Kaksi on silloin nähnyt, että niinku, se on niinku oikeesti nojaa siinä neuvossa. Kaksi asiassa siinä on. Ei. Joo. Siinä pitäisi olla pieniä. Entäs mahdollinen? Onko siinä? Joo, se voisi ottaa sille nimenomaan se, että se menee etupäin. Noin. Joo, kyllä. Entä se vierelle tulo? Siinä sillä ei ollutkaan Mahdollinen. ongelmaa. Eikö tossa ole se, että vaan täällä kasvua tällaista? Kyllä. Mikä vierelle tulo? Niin. No siis, mut se riippuu nyt siitä, kun Janni on opettanut takaa, kun mä opetan tosta. Mutta sekin on periaatteessa se, että... Siis imuttamallahan niin, se tulee perätsi kyllä. täältä yhtä lailla. Sivu. Pätevä! Mutta tuota sun kannattaa niin tehdä paljon. Joo. Ja siinähän tavallaan käsi vaihtuu. Palkka vaihtuu tästä käsiä, jos se